No niin, rakkaat raamattukurssilaiset, jatketaan raamattua läpi vuodessa. Ruvetaan olemaan aika loppusuoralla. Minun nimeni on Ville Auvinen, toimin evankeliumiyhdistyksessä lähetysjohtajana ja olen tämän kurssin aikana tainnut pari kertaa jo aikaisemminkin pitää näitä opetuksia ja vielä on sitten yksi jäljellä tuossa pari viikon kuluttua. Tänään vuorossa Esran kirja, Nehemian kirja ja Esterin kirja. Ja ennen kuin mennään näihin teksteihin, niin hiljennytään rukoukseen. Pyhä Jumala, rakas taivainen Isä, kiitos siitä, että olet antanut meille sanasi Raamatussa ja pyydetään sitä, että annat meille myöskin viisautta ymmärtää sitä sanaa. Lähetä Pyhä Henkes kirkastamaan meille ja avaamaan meille sinun sanasi ja sen kautta kirkastamaan sinun rakkauttasi ja armoasi. Siunattaa meidän opetushetkemme Jeesuksen nimessä. Aamen. No niin, nyt mä yritän täältä vielä avata PowerPointin ja katsotaan, miten se onnistuu. Ja siinähän se onnistuu. Eli Esran kirja, Nehemian kirja ja Esterin kirja. 3 vanhan testamentin ehkä vähän lyhyempää kirjaa ja kaikki nämä ajoittuvat Israelin historiassa aikaan pakkosiirtolaisuuden jälkeen. Eli jos ajatellaan sitä vanhan testamentin ja Israelin kansan historian suurta kaarta, niin jos lähdetään vaikka sieltä Mooseksen ajasta tultiin luvattuun maahan, siellä jonkin ajan kuluttua alkoi kuningaskunta jakautui kahtia ja sitten noin 700 ennen Kristusta pohjoinen valtakunta tuhoutui tai kukistettiin ja sieltä väki vietiin pakkosiirtolaisuuteen silloin Assyrian valtakunnan toimesta. Ja sitten siitä vähän noin 100 vuotta eteenpäin vähän runsas, niin Jerusalem tuhottiin vuonna 586 ennen Kristusta babylonialaisten toimesta ja suuri osa kansasta vietiin pakkosiirtolaisuuteen Babyloniaan. Ja nyt sitten tullaan aikaan, kun pakkosiirtolaisuuden aika on ohi, kansa saa palata omaan maahansa ja alkaa jälleen rakennus Jerusalemissa tai laajemminkin siinä Juudan alueella. Ja siis tähän aikaan liittyvät kaikki nämä 3 kirjaa, Esra, Nehemia ja Ester. Vuonna 539, nyt tämä lukee vahingossa jälkeen Kristuksen, siinä pitäisi lukea tietenkin ennen Kristusta, Persian kuningas Kyros. Nyt siis oli tapahtunut Lähi-idässä vallanvaihto. Persian valtakunta oli tullut valtaan, kukistanut Babylonian ja siellä kuninkaana Kyros. Niin tämä Kyros antoi vuonna 539 ediktin, tämmöisen kirjoituksen määräyksen, siis noin 50 vuotta Jerusalemin tuhoutumisen jälkeen. Ja siis ediktin, joka antoi Israelin kansalle, juutalaisille, luvan palata omaan maahan ja aloittaa siellä jälleen rakennus. Tässä kuvassa näkyy itse asiassa se ihan alkuperäinen edikti, tai en tiedä kuinka monta kopiota siitä silloin tehtiin heti alkuun. Siinä on nuolenpääkirjoituksella Kyroksen määräys ja tämä kuva, siis tämän kuvan mukainen kappale tästä ediktistä, niin sitä säilytetään British Museumissa, eli siellä se on ihan omin silmin nähtävissä. 2,5 vuoden tuhannen takaa peräisin oleva kappale nuolenpääkirjoitusta. Ja täällä kun Esterin kirjasta sen alusta luetaan, niin siellä on Esran kirjasta, ollaan siis Esran kirjassa tässä kohtaa, niin Esran kirjassa on tämän Kyroksen ediktin sisältö meille sitten kerrottu. Ja se keskeinen määräys siellä on se, että on lupa palata kotimaahan ja on lupa siellä myöskin rakentaa temppeli uudestaan. Ja itse asiassa Kyros jopa kehoittaa juutalaista kansaa palaamaan takaisin. Siinä sanotaan tässä ediktissä, kaikkien teidän, jotka kuulutte hänen kansansa, tulee lähteä Juudan Jerusalemiin rakentamaan Herran Israelin Jumalan temppeliä.
olkoon teidän Jumalanne teidän kanssanne. Herra on Jumala, jonka asuinsija on Jerusalem. Oikeastaan aika erikoista tekstiä ihan vieraan kansan ja vieraan uskonnon edustajan kuninkaalta, mutta näin Jumala käyttää omissa suunnitelmissaan hyväkseen ihan ketä tahansa haluaa. Hän on koko maailman piirin Jumala ja pystyy tosiaankin ohjailemaan historian kulkua. Kehotus oli siis kaikille juutalaisille lähteä, mutta sitten meille kerrotaan sen jälkeen, että ne, joissa Jumala oli herättänyt halun lähteä, ne palasivat. Eivät siis kuitenkaan kaikki. Esran kirjan luvussa 2 on luettelo niistä, jotka palasivat suvuittain, laskettu kuinka monta palaajaa oli, ja yhteensä heitä oli vähän yli 40 000, plus sitten orjat ja orjattarijat ja jotkut muut heidän mukanaan kulkeneet. Meillä ehkä helposti on sellainen ajatus, että kun kerran sai luvan lähteä takaisin omaan kotimaahan, niin totta kai kaikki lähtivät ja suorastaan juoksujalkaa tulivat sieltä Persiasta ja takaisin Jerusalemia rakentamaan. Mutta näyttää siltä, että lopulta aika pieni joukko ihmisiä siinä alkuvaiheessa lähti. Ja voidaan kysyä, että miksi. Mutta varmaankin siksi, koska heidän elämänsä oli siellä Persiassa. Suurin osa heistä, siis valtaosa heistä, oli syntynyt siellä. Toki siellä oli, jos ajatellaan, että se oli 50 vuotta Jerusalemin tuhon jälkeen, kun tämä lupa palata annettiin, niin varmasti vielä joukossa oli joitakin sellaisia, jotka olivat itse tulleet pakkosiirtolaisuuteen, vielä muistivat pyhän kaupungin, ja meillä sitten vähän jatkossa käy ilmikin, että siellä oli vielä niitä vanhoja, jotka vielä muistivat vanhan temppelinkin. Mutta suurin osa juutalaisista oli jo Persiassa syntyneitä, heidän juurensa oli siellä, he olivat rakentaneet talonsa sinne, heidän elantonsa oli siellä. Siellä he myöskin olivat näiden vuosikymmenien aikana oppineet omaa uskoaan noudattamaan ja toteuttamaan. Ei ollutkaan niin suuri halu kaikilla lähteä. Tässä kuvassa on tekoälyn käsitys juutalaisista rakennuksista Persiassa. Ja siinä näyttäisi olevan synagogan rakennus kaikkein suurimpana. Siitä tutkijat on vähän eri mieltä, milloin synagogia alettiin ensimmäistä kertaa rakentaa. Jotkut sanoivat, että vasta 200-luvulla ennen Kristusta. Jotkut ajattelevat, että ehkä siellä jo Persian valtakunnassa tai siellä Babyloniassa, kun oltiin edellisen vallanpitäjän alla, että siellä jo rakennettiin synagogalaitosta. Mutta tämä on siis tekoälyn näkemys siitä, että Persiassa olisi ollut synagogia jo silloin 400-luvulla, 500-luvulla ennen Kristusta, mutta se jää meille arvoitukseksi, oliko näin. Mutta joka tapauksessa siellä he kyllä omaa uskoaan toteuttivat, vaikkakin kyllä tiesivät, että varsinaisesti Jumalan palvelusta kaikki ne uhreineen voidaan toteuttaa vain Jerusalemissa, Jerusalemin temppelissä. Olen miettinyt, että tilanne on vähän sama kuin jos nyt, toivottavasti tätä ei kovin laajalti jossain poliittisessa piirissä kuunnella, mutta jos kävisi niin, että Suomi saisi vanhan menetetyn Karjalan takaisin, niin kuin moni sieltä Karjalasta aikoinaan evakkoon tulleiden lapsista tai lapsenlapsista haluaisi nyt palata sinne. Vaikka varmaan monilla heistä on jonkinlainen kokemus siitä, että juurensa on siellä, niin en usko, että kovin moni heistä lähtisi palaamaan tuhottuun Karjalaan ja sinne uudelleen rakentamaan kaikkea, kun koko elämä on ollut kaikki nämä vuosikymmenet ja suurimmalla osalla syntymästä asti täällä. Niin vähän sama tilanne juutalaisten kesken. Osa palasi, ja niin kuin Esran kirja sanoo, ne, joiden sydämen Jumala oli herättänyt halun palata. Mutta suuri osa, ehkä jopa selkeästi suurin osa, jäi kuitenkin sinne Persian valtakunnan alueelle. Mutta ne, jotka tulivat sitten takaisin Jerusalemiin, niin ihan ensimmäisiä asioita oli temppelin uudelleen rakentaminen. Temppelin alttarin uudelleen rakentaminen, vähitellen temppelin rakentaminen. Temppeli oli täysin tuhottu babylonialaisten toimesta. Ja minkä tähden juuri temppelin rakentaminen oli ihan ensiarvoisen tärkeitä ensimmäisiä asioita? Sen tähden, koska vain temppelissä Jerusalemissa
saattoi uhrata Jumalalle, eli vain siellä voi toteuttaa Jumalan palvelusta sellaisena kuin Mooseksen kirjat se Jumalan palveluksen kuvaa ja ohjeistaa. Ja juutalaisen ajattelutavan mukaan, vaikka Jumala kyllä asuu taivaassa eikä missään ihmisten rakentamissa rakennuksissa, niin kuitenkin Jumala on kohdattavissa täällä maailmassa temppelissä. Temppeli on Jumalan pyhyyden tai Jumalan kirkkauden tai Jumalan nimen asuinsija, ja sen tähden temppeli haluttiin rakentaa. Vielä silloinkin, kun oltiin Babyloniassa, ymmärrettiin se, että vaikka niin kuin Danielin kirja sen tuo esille hyvin, että vaikkapa kun rukoillaan, niin käännytään rukoilemaan Jerusalemia kohti, koska siellä on temppeli. Eli Jumalan läsnäolo maan päällä oli juutalaisessa ajattelussa sidottu temppeliin ja temppelin paikkaan. Ja sen tähden, kun nyt oli mahdollisuus rakentaa temppeli uudestaan, sitä ruvettiin rakentamaan. Ja niin silloin alkoi niin sanottu toisen temppelin aika. Eli kun ensimmäinen temppeli oli Salomon rakentama temppeli, joka siis tuhottiin silloin vuonna 586, niin nyt alkoi toisen temppelin aika. Ja kun me luetaan Uutta testamenttia, vaikkapa Jeesuksen ja opetuslasten keskusteluja, joita käydään temppelialueella, silloin nimenomaan on kyseessä se samainen temppeli, jota ruvettiin rakentamaan silloin Esran aikaan. Tosin kuitenkin niin, että Herodes Suuri, joka siis hallitsi siinä vähän ennen ajanlaskun alkua ja vielä suurin piirtein vähän ennen ajanlaskun alkua ja ajanlaskun alun tienoilla, niin hän sitten uudelleen rakensi tai lisärakensi temppeliä niin, että vielä Jeesuksen aikana se oli kesken se rakentaminen. Ja itse asiassa se toinen temppeli Herodeksen kaikkien suunnitelmien mukaan tuli valmiiksi vasta vähän ennen, kun sitten taas vuonna 70 roomalaisten toimesta sekin temppeli tuhottiin, niin että ei jäänyt oikeastaan kiveä kiveen päälle, että vielä pieni muurin osa siellä on jäljellä, se mitä me kutsumme itkumuuriksi. Tässä on kuva toisesta temppelistä Jeesuksen aikaan, eli tätä alettiin rakentaa silloin Esran aikaan, tai oikeastaan nyt vielä puhutaan ajasta vähän ennen kuin Esra on tullut Jerusalemiin, aika joka oli siinä sen jälkeen, kun ensimmäiset juutalaiset palasivat takaisin Jerusalemiin. Meille kerrotaan sitten siellä Esran kirjassa, että kun temppeliä ruvettiin rakentamaan, niin ne vanhat, jotka vielä muistivat Salomon temppelin, niin he itkivät. Ja ainakin itse olen ymmärtänyt, että he itkivät sen tähden, koska tämä uusi temppeli, ainakin heidän silmissään vaikutti kovin vaatimattomalta verrattuna siihen temppeliin, jonka he muistivat. Siihen temppeliin, joka tuhottiin, Salomon temppeliin. Mutta sitten meille kerrotaan, että suurin osa joukkoa kuitenkin iloitsi, nuorempi väki iloitsi. Heillä ei ollut mitään muistikuvaa mistään vanhasta temppelistä. Nyt vihdoinkin heille oli rakentumassa sellainen paikka, jossa voidaan uhrata Jumalalle ja toteuttaa Jumalan palvelusta lain mukaan. Sitten Esran kirja kertoo meille, miten temppelin rakentaminen koki vastustusta. Välillä se keskeytyi. Vastustusta näytti ennen kaikkea tulleen samarialaisten toimesta. Ja samarialaiset olivat sellaista kansaa, joka oli ikään kuin semmoista sekoitusta siitä väestä, jotka jäivät jossain määrin sinne pohjoisen valtakunnan alueelle silloin, kun assyrialaisten aikaan sieltä vietiin Israelin kansaa pakkosiirtolaisuuteen, ja taas assyrialaiset siirsivät sinne tilalle sitten muualta tullutta väkeä, ja ne kansat sekoittuivat siellä, ja puhutaan tämmöisestä sekakansasta, jolla on jollain tavalla juutalaisia juuria, juutalaista uskoa, mutta ei kuitenkaan sitten aitojen juutalaisten mielestä ihan puhtaana, ja sitä samaa samarialaista kansaa sitten tavataan myöskin vielä Uuden testamentin puolella, ja heitä pidetään aika arveluttavina. Eli siellä Esran kirjan puolella he olivat sitten niitä, jotka jo halusivat hankaloittaa ja jopa sitten keskeyttää näitä rakennustöitä Jerusalemin temppelissä. Ja välillä sitten temppelin rakentaminen keskeytyikin,
kunnes sitten alkoi taas uudestaan vuonna 519. Ja siitä kerrotaan Esran kirjan luvussa 5. Ja lopulta sitten temppeli valmistuu. Ja nyt nämä vuosiluvut, en tiedä miten ne menee ihan järjestyksessä täällä. Sanotaan, että vuonna 516 ennen Kristusta jo Dareioksen hallituskauden 6. vuotena temppeli valmistuu ja sitten vietetään temppelin valmistumisen juhlaa. Nyt tässä taisi, 519 todellakin alkoi uudestaan ja sitten muutama vuosi eteenpäin 516 temppeli valmistuu. Ja kun temppeli on valmistunut, niin meille kerrotaan, mitenkä ensimmäistä kertaa pitkään aikaan niin ilmeisesti vietetään pääsiäisjuhlaa, joka on yksi kaikkein tärkeimmistä juutalaisten juhlista. Pääsiäisjuhla, jolloin muistetaan sitä, miten kansa vapautui Egyptin orjuudesta Mooseksen johdolla. Ja nyt ehkä siihen tulee sitten jo vähän uusikin sävy. Myöskin muistetaan, miten kansa on päässyt pakkosiirtolaisuudesta takaisin omaan maahansa. Ja sitten vasta luvussa 7 ensimmäistä kertaa Esran kirjassa Esra itse astuu näyttämölle. Ja meille kerrotaan, miten Persian kuninkaan Artaxerxeen hallituskaudella Jerusalemiin saapui Esra. Ja kerrotaan hänen suvustaan ja kerrotaan, että hän oli oppinut virkamies, tunsi tarkoin Mooseksen lain ja niin edelleen. Ja hänen mukanaan tuli Babyloniasta muitakin israelaisia. Eli tämä Esran kirja ja sen jälkeen myöskin Nehemian kirja kertoo siitä, että sitä väkeä Persiasta sitten vähitellen historian aikana, vuosien aikana, vuosikymmenten aikana siirtyi lisääkin takaisin Pyhälle maalle ja Jerusalemiin. Eli tässä nyt itse asiassa hypätään ajassa, kun ruvetaan puhumaan Esrasta, hypätään noin 60 vuotta ajassa eteenpäin. Eli jos temppeli valmistui vuonna 516 ennen Kristusta, hypätäänkin vuoteen 458. Eli siis temppelin valmistumisesta noin 60 vuotta eteenpäin. Ja ruvetaan puhumaan pappi Esrasta, joka lähtee Jerusalemiin. Ja sitten kerrotaan niistä kaikista, jotka hänen mukanaan tulivat luvussa 8. Ja sitten kerrotaan siitä, mitä Esra kohtasi, kun hän tuli Jerusalemiin ja Pyhään maahan. Hän kohtasi siellä seka-avioliittoja. Ja siitä itse asiassa sitten tämä Esran kirja lopussa puhuukin, mitä näiden seka-avioliittojen kanssa tehtiin. Ja mikä oli ongelma näiden seka-avioliittojen kanssa, oli se, että jos toinen puolisoista oli toisen kansan edustaja, niin hän oli myöskin toisen uskonnon edustaja. Ja siihen aikaan ei ehkä ollut kovin paljon tämmöistä uskonton neutraalisuutta, vaan jos oli jonkun kansan ja uskonnon edustaja, sitten myöskin oli sen kansan Jumalan palvelija. Ja meillä on Raamatussa sitten Vanhan testamentin puolella esimerkkejä siitä, mitenkä vieraan kansan parista otettu puoliso saakin sitten jopa kuningas, vaikkapa Aahabi, josta puhutaan Aahabista ja Iisebelistä profeetta Eliaan aikana, niin saa jopa kuninkaankin sitten lankeamaan pois Jumalan palvelemisesta epäjumalan palvelemiseen. Ja se oli näiden seka-avioliittojen ongelma. Ne aiheuttivat synkretismia, eli uskontojen sekoittumista, tai jopa sitten kokonaan elävän Jumalan palvelemisen lopettamista. Ja niinpä nyt sitten Esra tullessaan Jerusalemiin ja Juudaan ja huomatessaan tämän tilanteen, niin on hyvin pahoillaan siitä. Jumalan edessä kansan puolesta tunnustaa syntejä, on häpeissään ja sitten antaa ohjeita siitä, miten nämä seka-avioliitot pitää purkaa. Ja siellä sitten kansa yhteen ääneen lupaa, että näin he tekevät. Ja sitten meille kerrotaan kirjan lopussa, mitenkä
mitenkä nämä seka-avioliitot puretaan. Inhimillisesti katsottuna tuntuu, että tämä oli aika raakaa, aika julmaakin, mutta sitten kun ajatellaan, että kaiken taustalla on lopulta se, että ihmisten usko elävään Jumalaa voisi säilyä ja että Israelin kansa voisi säilyä Jumalan kansana, jotta sitten tähän kansaan kerran myöskin voisi syntyä Messias ja vapahtaja, niin oli välttämätöntä, että sellainen elämä, jossa Jumalan usko unohdetaan ja tilalle tulee synkretismi tai vieraiden uskontojen, vieraiden Jumalien palveleminen, niin sellaista elämästä täytyy yksinkertaisesti luopua. Ja näin siis kerrotaan tapahtuneen Esran kirjan lopussa. Tämä lyhyesti Esran kirjasta. Sitten siirrytään Nehemian kirjaan. Itse asiassa Esra ja Nehemian kirjat alun perin hebrean kielisessä raamatussa ovat yksi ja sama kirja, yhtä ja samaa kirjaa. Nämä kuuluu todellakin hyvin läheisesti yhteen. Jos Esran kirjassa kerrotaan Jerusalemin temppelin rakentamisesta, niin Nehemian kirja taas keskittyy Jerusalemin muurien rakentamiseen. Siihen aikaan oli tärkeää, että jos kaupunki halusi säilyä kaupunkina, niin se piti ympäröidä muurilla, koska muuten se oli aivan suojaton kaikkia hyökkäyksiä vastaan. Ja pitkään Jerusalem oli ilman muuria, nyt sitten muuria ruvetaan rakentamaan Nehemian aikaan. Nyt eletään kuningas Artaxerxeen 20. vuotta, joka on noin vuosi 445 ennen Kristusta. Siitä alkavat tämän Nehemian kirjan tapahtumat. Eli jos tuolla Esran kohdalla puhuttiin vuodesta 458, kun hän tulee Jerusalemiin, niin nyt mennään siitä sitten semmoinen 13 vuotta eteenpäin. Eli Nehemia ja Esra ovat hyvinkin aikalaisia ja myöskin sitten Esrasta puhutaan tällä Nehemian kirjassa. Nehemia saa kuulla, hän on siis vielä siellä Persiassa, mutta hän saa siellä kuulla siitä, miten Jerusalemin muurit ovat rauniona ja portit on poltettu, ja hän tulee siitä hyvin murheelliseksi ja pyytää kuninkalta luvan lähteä Jerusalemiin ja saa luvan siihen ja tulee tarkastamaan Jerusalemin muurit ja toteamaan tilanteen ja sitten ruvetaan rakentamaan Jerusalemille uusia muureja. Siellä meille kerrotaan tarkkaan, miten niitä rakennettiin ja kenen vastuulla oli mikäkin osuus muureista ja luettelo muurin rakentajista. Ja samoin kuin temppelin rakentamisen kohdalla, myöskin sitten muurin rakentamisen kohdalla on niitä, jotka yrittää sabotoida työtä. Ja sen tähden jossain vaiheessa sitten todetaan, että rakennustöitä pitää jatkaa ase kädessä, että pitää yhtä aikaa rakentaa ja kuitenkin sitten suojella vihollisilta ja hyökkääjiltä. Ja siellä siis seistiin muurin aukossa. Ja tämä on sellainen termi, jota nykypäivänä aika paljon käytetään. Puhutaan kristittyjen tehtävästä seistä muurin aukossa. Kuvannollisesti Jumalan valtakunnan tai sanotaan Kristuksen seurakunnan, Kristuksen kirkon muurien aukoissa suojelemassa ja varjelemassa Kristuksen kirkkoa. Ja mielestäni aika semmoinen upea laulu, upea sanoitus, Pekka Simojoen laulu, jossa on yhdistetty Nehemian kirjan ja Esterin kirjan ajatuksia. Siellä lauletaan, näitä aikoja varten meidät kutsuttiin muurin aukossa seisomaan tähän kaupunkiin. Toivon ainoan tähden koko maailman nähden, nyt meidän vuoromme on kantaa ristinlippu ääriin maan. Tuo näitä aikoja varten, se on peräisin Esterin kirjasta, siihen mennään kohta. Mutta siellä Mordokai, Esterin kasvatti isä, toteaa Esterille, että ehkä juuri näitä aikoja varten sinusta on tullut kuningatar. Eli se on sieltä, ja muurin aukossa seisomaan tulee Nehemian kirjasta, kun rakennettiin Jerusalemin muureja ase kädessä ja seistiin muurin aukossa. Ja niin sitten lopulta saadaan muuritkin kuntoon. Sen jälkeen Jerusalem on taas kaupunki, muurein ympäröity, ja sen keskellä on temppeli, jossa Jumalaa voidaan palvella ja uhrit toimittaa, niin kuin Mooseksen kirjossa niistä säädetään.
Sitten kun muurit ovat valmiit, meille kerrotaan, mitenkä Esra, eli palataan taas Esraan, pappi Esraan, joka lukee kansalle lain kirjaa, eli Tooraa, vanhan testamentin Mooseksen kirjoja. Ja kun sitten Tooraa on luettu, niin sen jälkeen vietetään pitkästä aikaa taas lehtimajan juhlaa, koska huomattiin, että Mooseksen kirjoissa ohjeistetaan tai käsketään viettämään lehtimajan juhlaa. Eli se sana, mitä luettiin, sai aikaan ihmisissä halun tehdä parannusta ja alkaa toteuttaa sitä sanaa. Niinhän aina Raamatun sanan pitäisi meissäkin saada aikaan, halun toteuttaa sitä sanaa. Ei olla vain sanan kuulijoita, vaan myöskin sen tekijöitä. Tässä on taas tekoälyn näkemys siitä, miten Esa lukee lainkirjaa. Ainakin on lainkirja ihan oikein tuolla tuommoisena kirjakäärönä. En tiedä, onko sen koko ihan oikea. Voi olla vähän isohko, en tiedä. Mutta laki siis synnyttää katumuksen ja lupauksen noudattaa Jumalan määräyksiä. Siellä myöskin sitten meille kerrotaan katumusrukouksesta, kun kansa Jumalan lain sanoja kuultuaan ymmärtää, miten he eivät ole eläneet Jumalan tahdon mukaan. Siellä luvussa 9 pitkä katumusrukous. Ja siinä muistetaan Israelin kansan pitkää historiaa. Itse asiassa alkaen ihan luomisesta. Sitten puhutaan Abrahamista, Abrahamin valinnasta. Puhutaan ahdingosta Egyptissä. Puhutaan Mooseksen johdolla paluusta luvattuun maahan. Ja puhutaan paljonkin siitä ajasta. Ja puhutaan pyhän maan vallottamisesta. Ja puhutaan Israelin kansan historiasta sen jälkeen. Ja se, mikä tässä toistuu jatkuvasti tässä, kun muistellaan historiaa, on toisaalta Jumalan oman kansan uskottomuus. Uudestaan ja uudestaan kansa rikkoo Jumalan tahdon. Mutta sitten myöskin aina uudestaan ja uudestaan Jumalan uskollisuus omaa kansansa kohtaan, jonka hän on kutsunut, kun hän aikoinaan kutsui Abrahamin. Ja nämä on oikeastaan kaksi semmoista teemaa, jotka kulkee läpi koko vanhan testamentin ja vielä uudenkin testamentin. Ihmisten uskottomuus ja Jumalan uskollisuus. Ja aika hienosti tämä tulee kiteytettynä Timoteuksen kirjassa. Nyt en muistakaan, oliko ensimmäinen vai toinen Timoteuksen kirje. Se on sellainen pieni hymni, jossa sanotaan sitten hymnissä näin, että vaikka me olisimme uskottomat, pysyy hän kuitenkin uskollisena, koska hän ei voi kieltää omaa olemustaan. Eli Jumalan olemus on uskollisuus. Ja edes meidän uskottomuutemme ei voi pyyhkiä pois Jumalan uskollisuutta. Ja se on se, mitä oikeastaan koko Raamatun historia kertoo Jumalan ja ihmisen, Jumalan ja Jumalan kansainvälisestä suhteesta. Ja se tulee näkyviin myöskin tässä Nehemian kirjan katumusrukouksessa hyvin selvästi. Sitten meille kerrotaan, miten Nehemia välillä palaa takaisin Persiaan, mutta sitten taas tulee sieltä uudestaan Jerusalemiin ja tullessaan takaisin hän huomaa, että Jumalan käskyjä on taas ruvettu rikkomaan ja siinä taas toistuu se ihmisen uskottomuus, ihmisen jatkuva taipumus langeta pois Jumalan käskyistä. Ja niin sitten Nehemia tulee, kun hän tulee takaisin Jerusalemiin, niin aloittaa taas uudistuksia, jotta taas palattaisiin noudattamaan Jumalan tahtoa. Ja tässä oikeastaan näkyy tässäkin pienessä yksityiskohdassa se, että vaikka kansa oli päässyt palaamaan pakkosiirtolaisuudesta, eli siinä mielessä se Babylonian vankeuden aika oli ohi, pakkosiirtolaisuus ohi, niin hengellisessä mielessä
se uudistus, jota kansa oli odottanut, josta profeetat Hesekiel ja Jeremia olivat aikoinaan ennustaneet, kun sanottiin, että kansa saa uuden sydämen ja Jumala tekee uuden liiton ja kirjoittaa lakinsa heidän sydämiinsä, niin se uudistus ei ollut vielä toteutunut. Ja niinpä jotkut Raamatun tulkitsijat tai selittäjät ajattelee asian näin ja selittää, että se pakkosiirtolaisuuden aika oli ulkonaisesti kyllä päättynyt, mutta ei hengellisesti. Ja vielä Jeesuksen aikana odotettiin sitä, että milloin se tavallaan hengellinen pakkosiirtolaisuus päättyy. Ja siihen oli eri juutalaisilla ryhmittymillä omat odotuksensa ja omat ajatuksensa. Ja sitten Uusi testamentti kertoo meille, miten Jumala lähettää oman poikansa nimenomaan tuomaan kansansa siitä hengellisestä pakkosiirtolaisuudesta uuteen elämään, niin että Jeesuksen toiminnassa toteutuu sitten se, mitä profeetat lupasivat uuden sydämen saamisesta ja uuden hengen saamisesta. Jeesuksen toiminnassa ja ehkä vielä sitten pyhän hengen vuodattamisessa toteutuvat ne ennustukset. Mutta näin siis Nehemia. Ollaan eletty siinä 500-400-lukuja, nähty miten Jerusalem rakennetaan uudestaan, temppeli rakentuu sinne, muurit rakentuvat, Jumalan palveluselämää uudistetaan, halutaan palata siihen, mitä Mooseksen kirjoissa on ohjeistettu. Sitten mennään lopuksi vielä Esterin kirjaan. Siinä taas tekoälyn näkemys Esteristä, kauniista juutalaisnaisesta, nuoresta naisesta, josta sitten tulee Persiaan kuningatar. Ja nämä tapahtuvat sijoittuvat 480-luvulle ennen Kristusta. Eli ollaan siis ajassa, jolloin osa juutalaisista on jo palannut takaisin omaan kotimaahansa, mutta ollaan siis vielä ennen Esra ja Nehemian aikaa. Eli eletään sitä aikaa, jolloin suuri osa, ellei valtaosa juutalaisista elää vielä Persiassa. Ja Esterin kirjan tapahtumat sijoittuu nimenomaan sinne Persiaan ja Persian kuninkaan hoviin. Ja meille kerrotaan, miten nuoresta juutalaista tytöstä siis tulee Persian kuningatar, kuningas Xerxeen kuningatar, ja miten tämä kuningas Xerxeen aikana kuninkaan korkea virkamies Haman haluaa tuhota juutalaiset koko kansan keskuudesta sen tähden, koska Esterin kasvatti-isä Mordokai, siis itse tietysti juutalainen myöskin, ei suostu kumartamaan tätä Hamania, niin siitä suuttuneena hän haluaa kaikki juutalaiset tuhota. Ja sitten kertomus kuvaa sitä, miten Ester oman henkensäkin uhalla vetoaa kuninkaaseen, että kuningas peruuttaisi tämän suunnitelman, ja niin sitten lopulta käykin, ja lopulta sitten Haman, tulee Hamas tästä vääritystä poliittisesta syystä mieleen, mutta puhutaan Hamanista, niin Haman joutuukin sitten teloitettavaksi, ja juutalainen kansa Mordokai ja Mordokain mukaan lukien niin saavatkin erityisaseman siellä Persiassa. Ja tänäkin päivänä juutalaiset viettävät Puurin juhlaa näiden tapahtumien muistoksi. Pari asiaa tästä Esterin kirjasta. Ensinnäkin niin Esterin kirja on siinä mielessä poikkeuksellinen kirja Raamatussa, itse asiassa ainut Raamatun kirja, jossa Jumalaa ei mainita kertaakaan. Siis niin, että jossain siinä tekstin riveillä puhuttaisiin Jumalasta. Ja joku voi ihmetellä, että miksi tämmöistä kirjaa yleensä on Raamatussa, missä ei Jumalaa edes mainita. Mutta sitten kun ymmärretään vähän ikään kuin syvemmältä, niin ymmärretään, että itse asiassa tämä kirjahan kokonaisuudessaan kuvaa Jumalan toimintaa. Jumala on historian Jumala, Jumalan historian tapahtumien Jumala. Hän on se, joka ohjaa kaikkea tässä meidän maailmassa, riippumatta siitä, mainitaanko häntä vai ei. Hän on kaikkien näiden tapahtumien yläpuolella, hän johtaa niitä, hän on valinnut Esterin kuningattareksi juuri siihen aikaan, kun häntä tarvitaan. Jumala hoitaa asiat niin, että hänen kansansa pelastuu kansanmurhalta. Eli kirja on nimenomaan kirja Jumalasta ja Jumalan toiminnasta, vaikka siinä ei mainita Jumalaa nimeltä. Ja sitten ajattelen, että eräällä tavalla tämä kirja on myöskin esikuva
kristittyjen asemasta maailmassa ja siitä, miten Jumala pitää huolen meistä ja kristityistä. Yksi sitaatti kirjasta: kun tämä Haman on suunnittelemassa juutalaisten kansanmurhaa ja hän tarvitsee kuningas Xerxekseltä luvan siihen suunnitelmassa toteuttamiseen, hän sanoo kuninkaalle näin: valtakunnassasi on kansa, joka asuu hajallaan sen kaikissa maakunnissa muiden kansojen seassa, mutta niistä erottautuen. Sen lait ovat erilaiset kuin minkään muun kansan, eivätkä sen kansan jäsenet noudata kuninkaan lakeja. Ei ole oikein, kuningas, että sinä annat heidän olla rauhassa. Ja tämän hän sanoo siis juutalaisista, jotka asuvat hajallaan Persian valtakunnassa sen kaikissa maakunnissa. Mutta jotenkin ajattelee, että tämä sana, sehän kuvaa hyvin myöskin kristittyjä tässä maailmassa. Tässä maailmassa on kansa, Jumalan kansa, kristikansa, joka asuu hajallaan sen kaikissa maissa ja maakunnissa ja kaupungeissa muiden kansojen seassa, mutta niistä erottautuen. Me kristityt olemme muukalaisia tässä maailmassa ja elämme enemmän tai vähemmän eri tavalla, riippuen vähän yhteiskunnasta, eri tavalla kuin muut siinä yhteiskunnassa. Sen lait ovat erilaiset kuin minkään muun kansan. Toki me noudatamme yhteiskunnan lakeja silloin, kun ne ovat hyviä, mutta kuitenkin sitten meillä on Jumalan laki, joka menee yli kaiken inhimillisen. Ja joskus tulee sekin tilanne, ja on ollut historiassa, jolloin kristityt eivät ole voineet noudattaa kuninkaan lakeja tai oman asuinmaansa lakeja. Ja meitä yritetään myöskin vainota, juurruttaa pois, saada hiljaisiksi, nitistää. Ja tänäkin päivänä on niitä maita, joissa kristityt joutuvat hengellään maksamaan siitä, että ovat kristittyjä. Eli hyvin tämä sana kuvaa kristittyjä tässä maailmassa, tässä meidänkin ajassa. Esterin kirjan viesti on se, että Jumala pitää huolen kansastaan, myöskin meistä tänä päivänä. Ja nyt hän on, samoin kuin aikoinaan Esterin, juuri sitä aikaa varten nosti kuningattareksi. Hän on meidät tätä aikaa vasten asettanut elämään kristittynä tämän ajan keskellä, seisomaan muurin aukossa, niin kuin Nehemian kirjassa, ja pitämään vanhurskautta yllä, elämään Jumalan kansana hajallaan kaikissa tämän maailman maakunnissa. Eli näin tästä näkökulmasta Esterin kirja on myöskin kirja meistä ja Jumalan huolenpidosta meitä kohtaan. Tässä Esterin kirjaa, Nehemian kirjaa, Esran kirjaa ja näistä sitten vielä illan kello 19 Zoom-istunnossa, ketkä haluavat mukaan ovat tulossa, niin voidaan ajatuksia vaihtaa. Kiitoksia mukana olosta ja toivottavasti sana aukeni ja jotain omalle sydämelle saitte näistä 3 hienosta Vanhan testamentin kirjasta. Rukoillaan vielä lopuksi. Pyhä Jumala, rakas taivainen Isä, kiitos sanastasi. Anna se, mitä nyt ollaan saatu lukea ja oppia, jäädä meidän sydämiimme kasvattamaan meissä uskoa, toivoa ja rakkautta. Jeesuksen nimessä. Aamen.